No niin, nyt on Opeli lähdössä. Ja tässä Opelin miehen uusi auto. Uudelle omistajalle Opeli miehen. Niin. Opeli lähtee uudelle omistajalle. No on tuohon kätevä ajaa ainakin. Helppo on tuohon. On. On hyvä. Sehän on hyvä siinä. Siinä kulkee isompikin vekootin. Kylläpä hyvin. Joo. Ei mennyt kiinni tuolla. Eipä se varmaan vielä tarvitse. No, varmaan joutuu, kun saa mitä niin tavaraa, mitä voit muuttaa. Hyvä, siihen voit siirtää vähän sitten tännemmäs nuo, että minun niitty näkyy. Otin kanoilta patterin pois. Joo, eikö siinä varmaan ennen ole merkitys? Ei, minä laitoin nyt heinälattonille jo pääse, mutta ei ne vielä ulos pääse, kun joo, ei ole virallista. Mutta eihän ne ole tullut. Ehkä ne sieltä sitten vähitellen. Joo. Minä kierrän sinun autoa sillä välillä, mutta jo katselette, niin katsotaanhan minkälainen tämä on. Tämä on tämmöinen vanhus. Todellinen vanhus, mutta on muuten hyvä harraste hommissa. Pantaa oveen pienemmälle. Oho, sitä jäi pahasti tiivistä. Kun sepä taitaa ollakin ulkopuolella tuolla. Eihän tää mahu edes kameraan, tää on niin iso. Hieno vanha kuorma-auto. Karhu sisu. Meidän omassa meni sitä kyllä takaisin alle, kun ne ei käynyt sinne. Boss. Akkapeliitta. On kyllä jokevat nuo kaikki nosturiutut ja muut. Itse miten hieno. Hieno on. Arvetko sinä näin? Uusi omistaja saapui. Se kun miskin kahta vielä tuota videoa. Niillä voisi pistää jotakuta nenästä vielä, jos nämä näkyy. Kyllä hyvällä sisun työkalulla. Nuo putkurit, mahtuuko niitä mitkä sinne peräkulle? Mahtuuhan ne kyllä tänne. Linnut laulelle jo ympärissä. Oppeli saa uuden omistajan. Uuden onnellisen omistajan. Mä niin, tuossa oli vielä tuo koulukyyti juttukin tommonen. Saapi koulukyytiä ruveta ailemaan. Hyvät äänet.
hyvin onnistu. Siinä se nyt lähtee. Viimeiselle matkalle. Tai niin. Ei todennäköisesti ei viimeiselle, mutta uuteen elämään. Niin. Sapi uuden elämän. Kätevä on kyllä tuo auto. On tosi hyvä kuljetella nyt. Eikä niin. Hirveesti kittukka pihintä. Ei. Kivat äänet oli, kun se starttas sen. Niin. Niin murakat äänet. On. On se mukava. Rahia ajamma. Niin. Rahia ajamma. Sinusta tulee rahtari. Kohta siihen innostut niin paljon, ostat rekaan. Rupet rekkakuskaan. Niin, että ottaa tämän. Niin. Ja se artsikin lähtee. Pienen on kuorma-auto. Siinä on vanha ajan tunnelmaa.